Okei, okay, sori. Otto 5. Hyvä. Otetaan tää tähän henkiseksi turvaksi. Eli nyt olisi aika tehdä unboxing-video, ja tää video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Ruohonjuuren kanssa. Mä sain pari viikkoa sitten tämmösen... Tadaa! Ylläripaketin! Ja mä oon kuumotellut vaikka kuinka, että mitä täällä on ja koska mä voin avaa ja... Mä en kestä, koska nyt video on tullut se päivä, että mä voin avaa se. Eli... Mattopunkko! Okei, okay, mun syke nousee. Toivottavasti tää ei mene mikään rikki muuten. Okei, okay, ehkä mä avaan sen mieluummin näin. Laitatko rumpujen pärinää? Mitä? Okei. Okay. Miljoona alennuslipuketta. Vau. Wow. En kestä. Sitten Best Foodinin Green Smoothie Mix. Hashtag vegan. Mä en kestä. Mä en oo itse asiassa mielestäni koskaan maistanut tätä. Nyt mä saan maistaa. Sitten hänen sisar. Foodinin Berry Smoothie Mix. Tätä mä mun mielestä kyllä oon itse asiassa maistanut. Vau. Wow. Näissä on itse asiassa molemmissa maitohappobakteereja kans. Super. Mä en kestä, kun mä vaan katon tota pakettia silleen, että... Vau. Wow. Okei. Okay. Kokovin luomu vihermix plus inkivääri. Best, koska mitä vihreämpi, sitä parempi. Okei, vau. Onko mä sanonut tarpeeksi monta kertaa vau tässä videolla? Joo. Mä en pysty puhumaan. Chicken Golden Milk Kurkuma Latte Mix. Kurkuma on parasta, mitä mä tiedän. Mä en ole koskaan ostanut itselleni tämmöstä tai tehnyt itse. Kurkuma Latte Elämä. Sitten... Mä sanoin just, että Kurkuma Elämä. Niin... Turmeric Daily Oral Spray. Eli... Mikä? Kurkuma suusuihke. Mitä? Siis miten tä... Mä oon niin hämmentynyt. Mä tarviin tätä mun elämääni. Nyt se tuli mun elämääni. Onneksi. Sitten on kuule Veledan Skin Food Light. Eli tämmönen luonnonkosmetiikka. Onkohan te naamarasvaa? Voisi olla varmaan. Joo. Silkin pehmä emulsiovoide. Tää Veleda onkin mulla tuttu jo lapsuudesta, koska Steiner lapsi. Ja siellä oli noita Veledan tuotteita. Toinen. Veledan Skin Food. Eli tää on ilmeisesti vähän samantyyppinen, mutta... Sisältää rauhoittavia keto-orvokin osia. Okei, okay, eli keto. Eli tää on vähän samantyyppinen, mutta kuivalle ja karhealle iholle. Vautsi. And the last one. Siis mä just puhuin tästä tuotteesta Instagramissa. Opti MSM plus C, ruusun marja. Mä oon siis normaalisti käyttänyt tota MSM ja C:tä erikseen.
niin mun suositeltiin tätä, koska tässä ne on yhdessä, niin rukouksiini on vastattu, koska mä olin silleen, että mä ostan seuraavaksi tätä. Vau. Okei. Tässä oli mun huippupaketti. Mä en kestä. Ei niinku, en kestä. Aika huippu. Pitäisikö mun näitä kuule jaella? Haluuks joku näitä? En niinku yksinäni näin paljon tarvi. Hertsileijaa. Täällä on nyt tämmösiä alennuslipukkeita ruohonjuureen. Eli -10% alennus kaikista normaalihintaisista tuotteista. 18 kappalet olisi näitä. Niin 18 ekaa kommentoijaa saa itselle tällaisen. Ja kerro mulle, haluatko sä noutaa tän Turusta? Vai lähdetkö mä postilla? Vai haluatko käyttää sen verkkokaupassa? Mä voin laittaa sen koodin sit sulle. Eli nyt kommentoimaan, niin saa tämmöseen. Mä en tiedä, niin kuin miten mä voisin kiittää näistä. Kiitos ihan sikana ruohonjuurelle, että mä sain tehdä tämän videon. Nämä tuotteet oli ihan parasta. Just semmosia, mitä mä itekin olisin ostanut. Ja jos sä tykkäsit tästä videosta, niin tykkää. Jos sä haluat tämmösen itelles, 18 ekaa kommentoja saa. Ja subscribe ja kaikkea jotain siistiä. Ja nyt mä menen niin testaa tätä, koska green smoothie best.